Tämän jälkeen palaa käämit kuumaverisellä Roman Vopatilla. Ja tämä saa tuntea nahoissaan 185-senttinen Markus Kankaanperä. 7 senttiä pidempi Vopat saattaisi jossain toisaalla kirjata selkeän pistevoiton, mutta nyt tulee kyllä ihan eri tuomiot. Ja kuka vielä kehtaa väittää, että sykettä puuttuu näistä otteluista? Tunteet ovat tänään pinnassa. Martti Järventie ja Arttu Luttinen ottavat toisistaan mittaa ilman hanskoja. Yli 11 000 katsojaa areenalla näki tänään yhteensä 134 minuuttia rangaistuksia, joista 64 Jokereille ja 74 IFK:lle.